Tää on niin surullista. Halutaanko me oikeasti kaikkea sensuroiva yhteiskunta? Minä ainakin haluan omalle pojalleni jättikullin, josta hän voi olla ylpeä. Teille ei siis missään nimessä käy tämä uusi nimi Kuikka 6000. No ei! Jättikulli on jättikulli! Mikä vittu siinä on niin vaikea ymmärtää? Kuittako tuohon? No totta kai. On muuten hervottominen sun ralliläpät. Lisää vaan. Kiitos, parhaani yritän. Mihin sä haluut nää? No, mulla on tässä ihan tää mun lompakko. Lompakko? Siis nämä lavat? Lavat? Niin. Kai sä tiesit, että sulla on hilloa tulossa. Totta kai. Mutta ette hillona. Juu, ihan hilloa tää on. Hillotehtaan hilloa. Poliisista. Joo. Etsitään turvapaikanhakijaa. Ja meillä on syytä epäillä, että hän piilottelee täällä. Ei täällä kyllä ole ketään sellaista. Tässä ei mene kauaa. Tämmönen löytyy. Hei, täähän on ihan naurettavaa. Ettehän te voi vaan tulla. Istu sä siihen kaveris viereen ja ole hiljaa. Otas toi naamari pois, niin jutellaan. Naamari pois. Nyt. Joo, tarvii huutaa. Onko se kipu missä kohtaa? Onko sun lumpilissäkin vielä tallella? Mä oon meikussa sisätaudeilla. Hei, jos se on noin kipeä, niin kyllä sun pitää päivystykseen lähteä. Vaikka sillä taitaa olla vain jotain kandeja paikalla, kun kaikki on täällä juhlissa. Älä nyt pelottele. Säkin oot niin kaunis, että silmissä sumenee. Ei helvetti. Mä menen suoraan asiaan. Sano hintas. Sillä mä nyt tarkentaisit. 1 yö, sä ja tytöt, yhdessä tai erikseen. Me ollaan yötä tuossa viereisessä hotellissa. Nyt sä irrotat ton kätes. Tai se on sinä ja pojat teho-osastolla. Yhdessä tai erikseen. Pidä kivaa keskenäs. Kato nyt, nollakin synkkaa! Eikä synkkaa! Ei nyt, no niin, läpi tirti. Ketä te luulette oikein olevanne? Mitä helvetti? Tässä on ainakaan huono tippinut nelille! Mä en olekaan mikään huora. Mä oon vaan poliisi! Voisiko joku kertoa, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu? Ei enää huudettaisi niin lujaa, niin ei tule sivullisia häirittyä. Voitaisko me nyt jatkaa? Voit. Kiitti setä. Kohta lähdetään. Eihän meille jää yhtä paljon aikaa syödä kuin muille. No sillä lailla se nyt joskus menee näissä peleissä. Minä uskon! Ja niin perkele minäkin! Lenkkivuokka uuniin. Pelti uuniin. Purista pellillä. Purista pellillä. Jaksaa. Me voidaan hoitaa tää helpoimman tai vaikeimman kautta. Mites tehdään? Helpoimman. Ehdottomasti helpoimman. 3 Big Mac-ateriaa ja 1 Happy Meal. Tarvitais vielä 4. Mites noi? No tossa seisoo aika pitkään. Miten kauan olette tässä oottanut? 13 tuotantokautta. Tulkaa vaan.